Very good Saturday evening from Finland. Oikein hyvää lauantai-iltaa and welcome to our Ask project and for tonight's work. Paljon tervetuloa kaikille tähän meidän tämäniltaiseen projektiimme, Ask-projektimme mietiskelyyn. Today we are going to work with the soul of nation and we have in a row Gambia. Tänä päivänä meillä on vuorossa Gambia ja se kuuluu tähän kansojen sielu mietiskelysarjaan. And I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. So we will start right away. Aloitamme saman tien. So let us align. Aloittakaamme virittäytymisellä. Let us align with the group. Virittäytykäämme ryhmään. The group which is now at present. Ryhmä, joka on tällä hetkellä läsnä. And breathing white light in and out in your own rhythm. Hengittäen valkoista valoa omassa rytmissä. And drawing the light down from your soul. Vetäen valon alas sielustasi. And sound inaudibly Om 3 times. Ja lausu äänettömästi Om 3 kertaa. Also align with your triangle or triangles if you work with triangles. Ja jos työskentelet kolmioiden kanssa, virittäydy nyt omaan kolmiosi tai kolmioihisi. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of this group and through your triangles. Näe nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee tämän ryhmän jäsenien välillä ja myöskin kolmioittesi kautta. And also we realize that how the group is needed, all the
groups which are working with hierarchy are needed at this time. Ja huomioimme, kuinka ryhmää tarvitaan ja kaikki ryhmät, jotka työskentelevät hierarkian kanssa, kuinka niitä tarvitaan juuri tällä hetkellä. We are realizing how the world is in really bad shape. Näemme, että koko maailma on huonossa jamassa. So in the end we are going to have some issues which are potent, and this time tämän lopussa vielä käymme joitakin asioita läpi, mitkä on akuutteja tässä hetkessä. But now we will start to look Gambia, mutta nyt siirrymme Gambiaan. Here we have the flag of Gambia. Tässä näemme Gambian lipun. Oh, I'm sorry. There seems to be a wrong name. It's not Philippines, but it is Gambia where the arrow is showing you. I'm sorry. Tuossa on näköjään jäänyt väärä maa, mutta se osoittaa kyllä ihan oikeaan suuntaan, eli Gambian. Here we see Gambia again. It is really tiny country between Senegal. And their motto is progress, peace and prosperity. Tuossa nyt näemme oikean tuon Senegalin välissä tuon pienen maan Gambian, jonka motto on edistyminen, rauha ja varallisuus tai varat. And here we see even better image from Gambia. Ja tässä näemme vielä paremman kuvan Gambiasta. So it is surrounded by Senegal. Eli tuo Gambia on todella pieni ja sitä ympäröi Senegal. It is in its widest point only 30 miles wide. Sen leveimmästä kohdasta Gambia on vain 50 kilometriä leveä. So that gives us a real understanding how narrow is the country. Tässä näemme, kuinka hyvin kapea tuo koko maa on. It is surrounded around the Gambia River, ja se on tuon Gambia joen ympärillä. Capital city is Banjul, pääkaupunki on Banjul, and it is interesting, official language is English, ja sen virallinen kieli on englanti. But there are, like in many African countries, there are several ethnic groups and their languages. Kuten muissa Afrikan maissa, siellä on monta etnistä ryhmää ja niiden kieliä. Also French is, excuse me. Also French is talked very much. Myöskin ranskaa puhutaan paljon. And along the tourism, several languages are starting to be spoken, even the Scandinavian languages. Ja tuon turismin myötä myös on alettu puhumaan muitakin kieliä. Population is about 2 million people. Väestömäärä on noin 2 miljoonaa ihmistä. And again, when we look about the signs of this country, ascendant is Scorpio and moon is in Virgo. If you remember from these countries that we have been spoken, very often we have Virgo involved. Ja taas tämän maan kuvioissa on neitsyt. Erittäin monta kertaa, kun näitä maita olemme käyneet läpi, niin neitsyt on ollut jossakin muodossa ja skorpioni nousee. So the Scorpio will tell you something about the story, ja skorpioni kertoo jotakin tarinasta. Then sun is in Pisces. So I think there is some kind of nature in Gambian people who would like to have peace. Ja luulen, että Gambian väestöllä on jonkunlainen sisäinen
tila, joka todella kaipaa rauhaa ja haluaisi rauhaa. Then we will have interesting image. We have the image of ancient ruins. Tässä on meillä mielenkiintoinen kuva vanhoista kivistä. It is protected by UNESCO, and it is the largest concentration of stone circles seen anywhere in the world. Gambiassa on kaikista maailman suurin tämmöisen kiviympyrä ja kiviympyröitä. This is very interesting and would be very interesting to know from how long history it is coming, as we know that in Africa there are still many things which has not been discovered yet. Tiedämme, että Afrikassa on paljon asioita, joita vielä ei ole edes pystytty löytämään. Along the tourism there has come many, or there are coming now, museums and this folk tradition and rich folk tradition and all kinds of groups and from the past are brought to be seen. No, Gambiassa nousee jatkuvasti uusia museoita turismin myötä ja näitä mielenkiintoisia kohteita tulee näkyville. One thing we have to also point out that because of this rich past, there are also this inner struggle of which kind of direction Gambia will be taken. Ja tästä hyvin rikkaasta menneisyydestä niin Gambialla on vaikeuksia, että minkä suunnan se nyt tällä hetkellä ottaa. We will talk a little bit later about that, but then still back in history, Gambia has been under Portuguese, French Empire and British Empire. So from the 1800s, British Empire was occupying Gambia. Gambia on ollut portugalilaisten, ranskalaisten ja brittiläisen imperiumin alaisuudessa, ja sitten 1750-luvulla se joutui tuon englantilaisen vallan alle. Also, this English touch is seen even today, and even this is Islamic country, but it has very strong relationship with England. Gambialla on hyvin voimallinen suhde Englantiin. Also this sad past, which is really affecting, of course, still today, that during the 300 years, 3 million slaves were taken from Gambia and this area. Eli tämän maan historiassa on juuri tuo orjuus isona varjona 300 vuoden aikana. Yli 3 miljoonaa orjaa vietiin Gambiasta ja näiltä alueilta. But then when we go to this present time and this struggle which is really happening at this moment, is that there is the earlier president Yahya Jammeh, which is not easily or didn't want easily to give its power away. Tuo nykyinen presidentti, tai joka ei enää ole nykyinen presidentti, Yahya Jammeh ei halunnut antaa valtaansa pois. So he was until this year, and from February on he was stepping down, but was taking over 11 millions of Gambia's dollars, and after him the country is really in very bad financial distress. Hän nyt helmikuussa
vihdoinkin antoi periksi, mutta lähtiessään hän veti mukanaan 11 miljoonaa Gambian dollaria ja kaikenlaista ylellisyyttä ja jätti koko maansa hyvin vaikeeseen rahalliseen tilanteeseen. So what is interesting that now Gambia would like to be back in deeper relationship with England. Ja mikä on mielenkiintoista, Gambia haluaisi nyt takaisin syvempään yhteyteen Englannin kanssa. So it would like to again become the member of the Commonwealth. It has been applying it in this February. Gambia anoi tuota kansainyhteisön jäsenyyttä uudelleen nyt tämän vuoden helmikuussa. Then something which is interesting us, sitten jotakin mikä meitä kiinnostaa. This is very touching image. Tämä on hyvin koskettava kuva. School box, please any donation here. Because the country is without good educational plan and there is so little money, these poor schools try to ask whatever help they could have. Tuo Gambian tilanne todella on koskettava. Tässä on pahvilaatikko, jossa pyydetään koululle avustuksia ja mikä on hyvin surullista sen tähden, että maalla ei ole oikeastaan minkäänlaista kunnollista suunnitelmaa ja maa on syvästi kaikkien avustusten varassa tai koulutus on varustusten varassa. Tässä on kuva korkeakoulusta. This is the image of high school and we can see the poor situation. I'm sure that there are also some schools, private schools, which are in better condition, but in general we have to see that these young people are really fighting for their rights to have education. Näistä kuvista me näemme, että tilanne on lohduton. Monissa osissa tietysti yksityisissä kouluissa on paremmat oltavat ja niitäkin on. But when we look again about children, it is somehow this power of children everywhere and their spirit is really taking us to the essential of life. Ja tässä näemme taas näitä iloisia lapsia, jotka ottaa meidät varmasti tuohon elämän ytimeen takaisin. Ja tuo ihana lasten energia ja spiritti, joka nostaa. I think this is also very wonderful, positive image. Then it is the country is 90% Islamic country. 90% maa on islamilainen maa. There are only 8% Christians. Vain 8% kristittyjä and 2% indigenous beliefs. Ja noin 2% kaikkia muita uskontoja. So in that sense it is very interesting that this country wants to be more connected to Europe. Ja siksi on hyvin mielenkiintoista nähdä, että tämä maa haluaa olla syvemmässä yhteydessä Eurooppaan. Well then when we think about the architecture and the housing, it has to be noted that there are amazing, very rich suburbs where now from Arabic countries are building, especially the United Arab Emirates. On huomattavaa, että kun puhumme taloista ja arkkitehtuurista, niin Gambiaan on rakennettu aivan uskomattoman hienoja ja rikkaita
lähiöitä ja erityisesti sitten arabimaat ovat näitä rakentaneet. And also these towers, there are towers of hotels, ja nuo tornit kuuluvat hotellille, which are imitating the Islamic culture, jotka sitten kertovat islamilaisesta kulttuurista. But then when we think about rural areas, that is very typical way of living. Mutta sitten kun ajattelemme maaseutua, tämä on hyvin tyypillinen talo maaseudulla. So the difference is huge. Ja näemme, miten suuret eroavaisuudet on kaupungin ja maaseudun välillä. But it is strongly built. Also there are some hospitals. On joitakin noita sairaaloita, but it is noted, it should be noted that in this country, in the areas of those cities we have hospitals, but not in the countryside. Mutta näitä lääkäriasemia ja sairaaloita ei ole sitten maaseudulla, vaan noissa kaupunkialueilla. Here we have some images about. On the left we have the dentist, vasemmalla on hammaslääkäreitä, and you can see again what it tells for us. Näemme, mitä se kertoo meille. I think it is very sweet to see those teeth drawn on the wall. On jotenkin suloista nähdä nuo hampaat piirrettynä seinälle. But then because there are water around the river, so there are also possible to have cattle and also plant and have this kind of agriculture. Ympäri jokea voimme nähdä sitten maaseudulla karjanhoitoa, karjataloutta ja sitten viljelyä. But then Gambia is, as many African countries, it is famous of its music, and it's very typical, and those instruments which are very common still. No, musiikki on hyvin suuressa arvossa Gambiassa, ja kuten monet Afrikan maat, Gambia on kuuluisa musiikistaan. Then we have this culture which is very, very colorful, like the African countries are. Näemme erittäin värikkään kulttuurin. A lot of people, as we can imagine, paljon ihmisiä, because this is very small area and 2 million people are living there. Gambia on hyvin pieni ja sen tähden ihmiset asuvat ahtaasti. But there are also seen a lot of Western people, mutta hyvin paljon nähdään myös länsimaisia ihmisiä. And also this should be noted that this happy to carry everything on the head. Ja sitten tuo tapa, jossa kaikkea kannetaan pään päällä. And let us also realize this beautiful fabric, this handicraft painted fabric. Here we see this people, everybody are carrying something on their heads. Ja tässä näemme tätä tapaa, jossa jokainen kantaa jotakin päänsä päällä. And as you realized, not only women but also men. Eikä vain pelkästään naiset, vaan miehet myös. I don't know how this is possible. En tiedä, miten tämä on mahdollista, but it is amazing thing to carry so many fruits. Mutta on ihan mielettömän ihmeellistä, että noin paljon
hedelmiä voi kantaa. Here we see this coloring and it is done by hands. Very, very skillful handicraft. Oikein uskomattoman lahjakasta käsiteollisuutta. Tuossa on kankaan värjäämistä ja olemme nähneet jo näitä kankaita. We can see all kinds of beautiful fabrics. Näemme mitä ihanampia kankaita. As it is always in Africa, kuten se on aina Afrikassa. I'm just thinking about this type of humans. Generally, they look to be tallish. Yleisesti katsoen ne näyttävät pitkähköiltä. So I'm just thinking, is the sixth ray very potent in this country? Mietin, olisiko 6. säde hyvin vahva tässä maassa. And it is, of course, for us very exotic and picturesque. Meille nämä kuvat ovat hyvin eksoottisia ja kuvauksellisia. Then the riches of earth ja myöskin maanrikkaudet in plant kingdom, because the climate is tropical. Ja sitten tuo maanrikkaus kasvikunnassa, tuo alue on trooppista. And also you can get water because of the river. And now we have some nice images about the river, the fishing. It looks like that you are getting there many kinds of fish. Näyttää siltä, että tuosta joesta saadaan hyvin monenlaista kalaa. And also dried fish. Ja myöskin kuivattua kalaa. These are the boats, colored, very colorful boats. Ja myöskin hyvin värikkäitä veneitä. And then this is something which is going between, or people can go across the river. People also from Senegal. Ja tässä myös Senegalista ihmiset menevät tuon joen yli. But when you looked about this boat, which is so rotten that I don't know that how it is above the water. Tuo vene tai laiva näyttää niin erittäin ruostuneella, että tuntuu ihmeelliselle, miten se pysyy veden pinnalla. But then along the tourists and rich ones, which I have been finding now Gambia, ja nuo rikkaat ja myöskin turistit, jotka ovat tulleet, we have now all kinds of yachts, ja nyt kaikenlaisia jahteja on liikenteessä. The tourism has been bringing some very bad problems. Turismi on tuonut erittäin pahoja ongelmia because the kids are sent by the parents to beg. Nuo lapset lähetetään vanhempien taholta kerjäilemään, and that's why they are not going to school. Even though the literacy rate for males is over 60% and for females around 50%. Vaikkakin tuo lukutaito tällä hetkellä on yli 60% miehille ja noin 50% naisilla. But this is a growing problem. Mutta tämä on kasvava ongelma. And it is changing the culture of Gambia at the moment the most rapidly. Ja tämä turismin tulo muuntaa Gambia kaikista vahvimmin. But those images which are sent for tourists are very appealing and calling. Ja nämä kuvat, joita lähetetään Gambiasta turisteille, ovat hyvin vetoavia. And because there are these beautiful beaches, we can imagine that it is those which is
attracting tourists. Ja noiden hiekkarantojen kauneus tietysti vetoaa turisteihin ja vetää puoleensa. It is mostly jungle. Kasvillisuus ja luonto on enimmäkseen viidakkoa. Animals are those also that tourists are wanting to see them, the wildlife. Ja tuo villielämä on se, joka sitten kutsuu kanssaturisteja. And amazingly, there are also high places in Gambia, ja myöskin ihmeellisesti Gambiassa on korkeita paikkoja, not only this low level. So what we can say about the problems, the poverty is one of the biggest problem. Köyhyys on tietysti yksi suurimmista ongelmista, corruption, korruptio, and education, the lack of education and the lack of getting help. Ja tuo, että ei saa terveydelle, terveydenhoitomahdollisuudet ovat todella huonot. So I think this is what we will keep in our minds. And of course we have to say that the position of girls is bad, ja tyttöjen asema on myöskin huono Gambiassa. Always worse than for boys, aina huonompi kuin pojilla, and also in these countrysides where the girls are looked that they should be staying at home, ja myöskin maakylissä, jossa katsotaan, että tyttöjen pitäisi pysyä kotona. So let us now start our work for calling help for Gambia. Aloittakaamme nyt työmme kutsumalla apua Gambialle. And we will remind ourselves, ja muistutamme itseämme. He for whom the whole world waits has said, that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. So let us remember this when we work. Muistamme tämän, kun työskentelemme. Imagine that we are standing together. Näe, että seisomme yhdessä. And let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And let us see that we stand with the forces of light. Ja näe, että seisomme valon voimissa. We stand in union with the spiritual army of the Christ. Me seisomme ykseydessä Kristuksen henkisen armeijan kanssa. Let us now work individually for Gambia and calling help. Työskentelemme nyt omilla tahoillamme kutsuen apua. And we will work about 3 minutes. Ja työskentelemme noin 3 minuuttia.
We call the soul of Gambia. Me kutsumme Gambian sielua. May the powers of the soul enlighten its people. Valaiskoon sielun voimat kansan, Gambian kansan. Let us see all corruption gone in Gambia. Nähkäämme kaikki Gambian korruptio, joka on poistunut. And let us see the education which is going to be spread and will flourish. Ja nähkäämme opetus, joka leviää ja joka kukoistaa. Also girls getting the right to study, ja myöskin tytöt, jotka voivat opiskella. We see the Christ in the heart of Gambia. Nähkäämme Kristus Gambian sydämessä. And we imagine to this group that we have been working, again Gambia included, ja näemme sen niiden maiden ryhmässä, joiden parissa olemme työskennelleet. Gambian lisänä. And we will imagine all of these countries. We see the Christ in the heart of them. Me näemme kaikkien näiden maiden sydämessä Kristuksen. We call all of these countries to respond to Christ. Kutsumme kaikkia näitä maita vastaamaan Kristuksen kutsuun. Let us envision that our call and our invocation has been heard, and all of these angels will fly to help humanity. Nähkäämme nyt, että meidän kutsumme saa aikaan, että enkelit vastaavat ja he tulevat apuun. We will work with few other countries. Me myös työskentelemme nyt parin muun maan parissa. We will again call help to Africa, where is this alarming famine, to South Sudan, Nigeria, Yemen and Somalia. Me kutsumme taas tuonne nälänhätäalueelle apua
Afrikkaan, Etelä-Sudaniin, Nigeriaan, Jemeniin ja Somaliaan. We envision the help which is going to be sent, ja me näemme kuinka apua lähetetään. And the Christ and His will directing this process, ja Kristuksen ja hänen tahtonsa johtaen tätä prosessia. We call help to South Korea. Me kutsumme apua Etelä-Koreaan. Where are these uncertainties and unbalances? Jossa on näitä epätasapainoa ja epävarmuutta. Corruption, accusation for the present president. Korruptiosyytteitä nykyiselle presidentille. Let us call the Christ and His forces of illumination. Kutsumme Kristusta ja hänen valaistuksen voimia to bring the soul of Korea forth, jotta Etelä-Korean sielu voi tulla. We call help to Australia because of these horrible storms, which has been 10,000s of people have been evacuated in Queensland and South Wales, and the flood is still rising. Pyydämme apua Australialle, jossa on nämä hirvittävät myrskyt olleet. Kymmeniä tuhansia ihmisiä on evakuoitu Queenslandista ja Etelä-Walesista. Ja vesi yhä vain nousee. We call help to Lebanon because 5 million Syrian refugees has come to Lebanon, and its situation is really catastrophic. Me pyydämme apua Libanonille, koska Syyrian 5 miljoonaa pakolaista ovat tulleet Libanoniin. We call Christ into this situation. Me kutsumme Kristusta tähän tilanteeseen. And we call Christ also to this process in Great Britain. Great Britain has been resigning from European Union, which is the effort of hierarchy.
Me kutsumme apua järjestäytymistä Englantiin, Iso-Britanniaan, joka on juuri eronnut Euroopan yhteisöstä ja yhteisö on kuitenkin hierarkian toimeenpaneva. In Niger, Boko Haram has been again, terrorist organization Boko Haram has been again kidnapped girls and women. Let us call help the forces of light to bring common sense and tolerance to these areas. Kutsukaamme Kristuksen valoa ja kärsivällisyyttä ja valaistumista Nigerialle, jossa Boko Haram on kidnappannut taas tyttöjä ja naisia. See the Christ in the heart of Niger. Näkäämme Kristus Nigerin sydämessä. In Paraguay, the sitting president has been trying to change the law that he could be elected again. Horacio Cartes, and there is a danger for new dictatorship. Paraguayssa presidentti Horacio Cartes on pyrki muuttamaan taas lain, että hänet voitaisiin valita uudelleen, eli on pelko uuden diktatuurin nousemisesta. Let us call the spirit of Aquarian age. Kutsukaamme vesimiehen spirittiä to Paraguay. Let us call the soul of Paraguay. Kutsukaamme Paraguayn sielua. In Japan has been killed over 300 whales, even though it has been denied since 1986. Only allowed for research purposes. Japanissa on tapettu yli 300 valasta, vaikka se on kielletty vuonna 1986 jo. Valaita vaan saisi pyydystää tutkimustarkoituksiin. And let us bring and ask the love of Christ to all kingdoms to descend. Kutsukaamme nyt Kristuksen
rakkautta kaikkiin luomakuntiin laskeutumaan. Let us call the soul of Japan. Kutsukaamme Japanin sielua. In your imagination, in your creative mind, see the five-pointed star of humanity. Nyt mielikuvassasi, luovassa mielessäsi, näe ihmiskunnan viisisakarainen tähti. All of those world centers bringing forth the higher vibrations of the nearing Christ. Näkäämme nuo kaikki 5 maailmankeskusta, joiden kautta virtaa Kristuksen lähestyvä korkeampi värähtely. Visualize the five-pointed star shining above humanity, symbolizing the perfected man. Näkäämme nyt tuo viisisakarainen tähti ihmiskunnan yläpuolella, symboloiden täydellistynyttä ihmistä. Let us now visualize and meditate and sound the great invocation. Visualisoikaamme nyt, mietiskelkäämme ja lausukaamme suuri invokaatio. Lord.
Dearest friends, thank you very much for your contribution, for your presence, for your participation. Rakkaat ystävät, kiitämme taas kerran teidän osallistumisestanne ja läsnäolostanne, panoksestanne. This meditation work in Soul of the Nation part is always a little bit longer. Tässä sielujen tai kansojen sielujen mietiskely on aina vähän pidempi. Let us remember all of these struggling countries, all of the struggling humanity in our prayers. Muistakaamme rukouksissamme, että tämä ihmiskunta, joka tällä hetkellä on niin suurissa vaikeuksissa ja maat, jotka ovat vaikeuksissa. So tomorrow we will continue at the same time. Ja huomenna sitten jatkamme. It's going to be the attracting money for hierarchical purposes. Ja huomenna on mietiskely, jossa kutsumme rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. Very important meditation as well. Ja oikein tärkeä mietiskely. Myöskin then I would like to remind that we will have the triangle webinar on Monday morning at 5 a.m. GMT. Ja muistuttaisin, että meillä on nyt maanantaina kolmiotyöskentelystä oleva webinaari, joka on kello 8 aamulla. So we will talk about and remind that again tomorrow. But now we will thank you and wish you a wonderful day or night wherever you happen to be on our little globe. Toivotamme teille mitä ihaninta iltaa, hyvää yötä täältä etelästä. And we just say namaste and hear you tomorrow. Sanomme täältä namaste ja kuullaan taas huomenna.